No niin, kokeillaanpas tämmöstä Robota akkukäyttöistä sahaa. Siinä on 2 Makita akkua, toinen on 6 ampperitunnin ja toinen on 5. Ja vanha ja käytetty. Mutta kokeillaan tuommoista pölliä, mitä taas 18 senttiä ehkä halkasijaltaan. Kuiva. Katsotaan mitä tämä sanoo. Nyt se on hoolla, eli täydellä teholla. Kyllähän tuo. Kyllä se jaksaa. Kärsii painaakin aika lujasti. Kokeillaan vielä tuolla ykkösteholla. Lowilla. Joo. Yllättävän hyvin vääntöä. Voin suositella. Kuten näkyy, niin toinen akku vähän kyykkää. Sanotaan, että 2 hyvällä 6 ampperitunnin akulla niin käypäinen peli.